päivällä ja liikenneympyrään ja poistu kolmannesta liittymästä. 23 astetta on lämmintä ja mutta on kyllä ihan älytön tuuli. Tuolla käytiin eilen tuolla kolmannesta liittymästä. Kyytöstä on Laalandia. Siellä on iso vesipuisto ja vaikka minkästä ei uskos ulospäin minkälainen rakennus on. Nyt ollaan tulossa tähän Tanskan ja Saksan rajalle. Tää ei oo ajettukaan tätä rajoa, tästä Issoutita pitkin, että minkä näköinen paikka tämä on. Nyt ollaan maahan Saksa. Nyt ollaan Saksan puolella.